No niin, tässä olisi nyt vaihdettuna tällainen Timelessin tanko. Tosiaan, siis tässä oli tällaiset reijät. Ja täällä oli nää niinku tollaset, että ne menee, ja tollaset tatit, niin ne, tässä ei ollut silleen noita reikiä, niin ne piti porata tohon noin, että tää menee silleen hyvin. Ja sit täällä sama hommeli. Ja sit nää tupit, näihin piti laittaa sellaista rasvaa. VD4 varmaan kelpaa, että se niinku menee helposti sinne. Sama tähän näin, että se sujahtaa niinku tohon noin. Sit, no tuolla piti avata noin ruupit ja tälleen. Sitten täällä oli nää täällä alhaalla. No, tossa noin oli yksi ja tuolla toinen ja sitten tääkin piti irrottaa tästä näin. Tää. Joo. Että joo. Tällaista tällä kertaa. Ja, niin ja sitten tässä oli nää vanhat tupit, nää vakion tupit. Ne piti ottaa tosta puukolla pois molemmista. Että ne lähti silleen. Sillä ne lähti. Että joo, tällaista videota tällä kertaa ja se olisi sitten moro.